Hello! Tämän päivän aiheena on niskasiili ja sen hyvät ja huonot puolet. Mulla on itsellä ollut niskasiili huhtikuun alusta asti, eli se on ollut nyt niin kuin huhti, touko, kesä, heinä, 4 kuukautta. Ja olen pitänyt näistä 4 kuukaudesta. Se syy, miksi mä itse halusin itselleen niskasiilin, oli se, että ensinnäkin se näyttää hyvältä. Mä tykkään siitä, että miltä niskasiili näyttää. Se on vähän semmonen niinku omatyylinen, tai siis niinku ei jokaisella, ketä kävelee sua vastaan, on niskasiili, niin se on vähän, tekee sun hiuksista semmoiset erilaiset ja semmoista ehkä vähän niinku rock-henkisemmät. Ja se on vaan niinku, se näyttää kivalta. Toinen syy, minkä takia mä otin, oli ihan niinku käytännön takia, koska mä olin kasvattamassa mun lyhyitä hiuksia pois. Mulla oli hiukset ehkä johonkin korvaan asti, niin ne oli edestä pidemmät ja takaa lyhyemmät, ja kun mä kasvatin niitä, ne oli edelleen edestä pidemmät ja takaa lyhyemmät, joka tarkoitti sitä, että mä en saanut niitä kiinni kunnolla. Joten kun mä hommasin niskasiilin, niin sen jälkeen ei ollut enää ne niin kaikista lyhimmät alahiukset niin ongelmana, kun niitä ei enää ollut. Sitten mä sain taas hiukset kiinni. Aloitetaan vaikka niistä huonoista puolista. Ja eka huono puoli on se, että sitä joutuu ajelemaan tosi usein. Mulla ajettiin niskasiili parturissa ja sen jälkeen mun isäni on ajellut sitä partakoneella, koska meillä ei ole hiusten ajokonetta. Joten siinä on se glamouri niskasiilin takana. Sitä niskasiiliin joutuu ajelemaan about parin viikon välein, jos sen haluaa pitää lyhyenä. Mä itse tykkään siitä, että kun se ajetaan 3 millisellä, että se olisi lyhyen näköinen se siili, joten sitä joutuu ajelemaan aika usein. Toinen huono puoli niskasiilissä on se, että jos sen haluaa pois, niin sitä joutuu kasvattaa aika pitkään. Siis, no riippuu totta kai kuinka pitkät hiukset on, mutta yleisesti ottaen siinä kasvamisessa kestää. Sitten näihin pros, eli näihin hyviin puoliin. Ensimmäinen hyvä puoli niskasiilissä on se, että sen kanssa pääsee eroon niskavilloista. Siis ei enää tarvii niinku pinnillä yrittää laittaa niitä pieniä haituvia jonnekin ponnarisekaan. Ja se on erittäin iso plussa. Toinen hyvä puoli on se, minkä mä jo mainitsin, että jos sä kasvatat hiuksia pitemmiksi, niin se todennäköisesti auttaa sua saamaan hiukset kiinni, jos et sä niitä vielä sais. Kolmas hyvä puoli on se, että niskasiili näyttää kivalta. Ja siis no totta kai mielipiteitä on monia, mutta mä tykkään siitä miltä se näyttää, ja sillä saa esimerkiksi ihan perusponnarista tosi erinäköisen ja semmoisen heti omatyylisemmän. Viimeinen hyvä puoli niskasiilissä on se, että sen saa ihan älyttömän helposti piilotettua. Jos esimerkiksi katsoo mua nyt, niin ei voi mitenkään tietää, että mulla olisi niskasiili. Siis se, että sä jätät pelkästään hiukset auki, niin se piilottaa sen. Jos sulla on esimerkiksi joku päivä työhaastattelu tai jotain ihan mitä vaan semmonen tilanne, että sä et halua, että sun niskasiili näkyy, niin ei muuta kuin hiukset auki ja sillä se on peitetty. Jos sä harkitset niskasiilin leikkaamista, niin go ahead. Hiukset kasvaa kuitenkin takas, jos et sä siitä tykkää. Toivottavasti tästä videosta oli apua jollekin, joka miettii, että leikkaisiko niskasiilin vai ei. Kiitos kun katsoit videon ja me nähdään ensi kerralla. Moikka!